Tervepä terve kaikille. Nytpä sitä vihdoin ollaan täällä tässä meidän varastokonehalli, tai miksi ikinä tätä vanha höyläämöhän tää on. Näkyy noista kiskoista ja tässä on ollut höylä, mutta ollaan nyt täällä ja tarkoituksena nyt tässä olisi laittaa tämä 361 käyntiin ja laitetaan siihen akkua vähän paikalleen, että saajahan tämä nyt tästä vähän eestä pois ja sitten seuraavaksi kun kerkiän, niin tarkoituksena tämä 20 ja siitä toi syyläri vaihtaa tähän korjattuun syyläriin. Ja tuohan nyt periaatteessa mikä tuossa tuo vanha on, niin sitähän ei missään nimessä hävitä siinä, kun vaan saan pohjalta sen vuodon kuntoon, niin sehän menisi sitten ihan vielä. Mutta nyt tarkoituksena tämä saada tästä käyntiin. Siinä on vanha tommonen heinähara ja tässäkin on tämä yksi projekti, mikä nyt on jäänyt vähän keskelle. Eli tuossa on nuo valmet 20. Siinäkin on jäänyt niin pahasti, että jäänyt vielä nuo tyyppikilpiteippauksetkin. Tää kun maalattu, niin tuo teippaussuoja jäänyt tuohon. Otetaanpas nyt sen verran, se on jo kuitenkin pari vuotta siinä ollut. Niin näistähän mulla oli tarkoitus tuohon 20 tehdä sitten semmonen peräkärry, mitä sillä voi vetää perässä ja käydä noissa näyttelyissä. Nyt on tullut niitä katsottua, että se heinähäntä siihen olisi vielä kivaa saada jonkunlainen, mutta nuo ja se äes on sitten siinä yhdessä toisessa telineessä, mutta sekin on yksi projekti, mikä tässä vähän niin kuin odottaa. Ennen kuin mennään tuohon, niin sen verran voi nyt toki paljastaa, että ei tässä nyt ihan niin kuin hukkaan ole mitenkään mennyt aika. Tässä nyt on kaikenlaisia projekteja. On tullut käytyä katsomassa muutamaa valmettiakin. Katsotaan miten niissä nyt sitten nuo kaupat etenee. Niissä aina vähän tahtoo olla, kun käy nuissa, niin niissä on aina vähän niin kuin tekemistä. Et ne ei ole ihan semmosia täyskuntoisia, tai sitten jos niissä on jotain tehty tai muunnoksia, niin se on vähän niin kuin tämmösen, no eihän mä nyt mikään tämmönen harraskeräilijä enkä nyt vaadi, että kaiken pitää olla ihan niin kuin just silloin, kun se on linjastolta tullut, mutta kuitenkin vähän siinä aina niissä hommaa tahtoo olla, ja se yksi mikä niissä aina vähän ärsyttää, kun ne ei ole rekisterissä, niin se on nyt se yksi pointti, mikä mulla ainakin näissä painaa, että se olisi kiva, että ne olisi rekisterissä, niin silloin niillä saisi vähän ajellakin enemmän. Jaha, meillä on näköjään jäänyt kivasti tuommoinen puu tonne renkaan alle. Isä ajoi tämän tähän silloin talaviteloille, niin se kahton on jäänyt tuommoinen. Mut joo, laitetaan tää akku, ja tässähän nyt on iät ja ajat ollut ihan tämmönen perus 12 volttinen auton akku. Siitähän on ollut kans mulla video jo aikaisemmin, mutta mä laitan sen paikalleen. Niin ja se vielä tästä pitää, että tämähän on plus maadotteinen tämä versio ainakin tässä, eli laitetaan tuo akku paikalleen, niin pitää ensin aloittaa tuosta miinusnavasta ja sitten lyö toi plussa vasta, eli ei lyö plussaa ja sitten miinusta, ja sitten jos se lyö runkoon, niin tulee oikosulku, niin se pitää aina tässä versiossa muistaa. Nyt kun mä vielä katon, ei perheessä kulessa tuosta on näköjään akun kenkä toinen repeytynyt. Liian kireelle joskus kiritti. Tuohan pitää vaihtaa, sehän vaikuttaa heti tuohon kontaktiin. No joo, mä laitan ton akun paikalle ja testataan lähteeköhän se sitten tälle vuodelle käyntiin. No jes, akku silloin paikalla ja katsotaan mitä se sanoo. Valo tuli tuohon. Annetaanpa kytki ja kokeilla.
on sitä jotakin, kun tämmönen vanhan ajan kone hörähtää käyn. Laitetaan tuo akkupelti ja käydään ajamassa. Täällähän nyt on nämä klipsut, joita joskus on joku kysellyt, niin pelti menee tolla tavalla kiinni. Tuo nyt ei mennyt tonne loveheen. Siellä on semmonen lovi, mihin tuokin pitäisi mennä. Se on ajan kanssa taipunut niin tolla tavalla tuonne ja täältä kans tuonne ja jes, käydään ajamassa pieni rinki.
Joo, siinä tämä niittokone nyt onkin onkohan tuokin, ettei osu. On kyytillä ja se taas olisi tarkoitus saada toimimaan. Tämähän nyt on tämmönen, tämä tässä tämä menee tämä teräosa edestakaisin, niin se kuluu aika vahvasti. Eli tuolla on tommonen, joka nyt näkyy, se on puupalikalla joutuu laittamaan, kun se ei pysy enää. Ne kulunut tästä tämä yksi rauta, niin se pitäisi tehdä uusiksi. Eli tuo on nyt se, joka pitää täällä. Ja siihen on kiinnittyneenä täällä tämmönen simpukka vai miksi tuota kutsutaan. Ja tässä on tämä osa sitten, joka sitten antaa periksi, jos siihen tulee se kova. Näitähän joku tekee metallista, mutta sehän on huono sitten, että kun tulee se joku äkkipysähys siihen, osuu johonkin kiveen tai muuhun, niin silloinhan se antaa periksi kaikki. Eli tämähän niin tarkoitus tämän puun rampan on tässä tarkoitus sitten antaa periksi. Ja tässä on niin tämmönen epäkesko tuo, joka sitten pyörittää terää edes takaisin. Rampa kalakattaa, sitä sanotaan monessa yhteydessä. Mutta tuo tosiaan täältä tämä yksi metalli on niin kulunut. Me tehtiin siihen semmonen väliaikainen jo, ja tuokin tuolta on niin kulunut, että se tipahtaa aina sitten tosta läpi, kun se on tässä kuljetusasennossa. Siihen pitäisi melkein niin hitsata vähän lisää tuohon noin. Mä en tiedä, onko siinä muuten mitään. Tuossakin yksi terälappu pitäisi vaihtaa. Se on käynyt johonkin. Itse asiassa, että onkohan se käynyt sitten tuohon. Silloin kun se eka kerran tuo metalli tosta lähti, niin sehän sitten aiheutti sen, että se ei enää pysynyt, kun se tuo pitää siellä kiskossa sen nyt tässä tasossa. Ja sitten kun se metalli sieltä kuluu, niin sehän sitten hyppelihti. Miten sattuu tuo terä. Ylhäältähän nyt se suurin piirtein pysyy, kun täällä on nämä näin, mutta se tuo tossa on niin se isoin ongelma. Joo, mutta niin näkyy noista tienvieristä, niin niitä pitäisi päästä sitten ajamaan, mutta muuten Valmetti toimii hienosti. Ei tähän videoon tän enempää, moro!